Eli tämä seuraava, mä yritän nyt mahdollisimman nopeasti tämän käydä läpi, koska meidän pitää olla kello 20 täältä pois ja sitä ennen me sitten arvotaan. Nyt mä haluan varmistaa, että kaikki, jotka täällä olettehan te täyttänyt tuon arvontalipukkeen. Käykääs hakemassa sieltä lappuneen, että olette mukana arvonnassa. Ja mä puhun tällaisesta, että miksi niska kipeytyy ja miten voin itse ehkäistä tai hoitaa kipua, tämän tyyppistä kipua. Ja sitten toisaalta, niin että voiko kaularankaperäiselle päänsärylle tehdä jotain itse. Eli mikä se ehkä semmoinen tekstari niska nyt sitten on, että kun niska väsyy ja on kipeä ja on jumissa ja päätä särkee, niin tässä nyt puhutaan vähän samoja asioita kuin äskenkin, mutta nyt puhutaan niskakipuja ja pääsärkyjen yleisyydestä ja miksi se kipeytyy ja altistavia tekijöitä. Ja on tässä taas niitä perusteluita anatomiasta, biomekaniikasta ja patofysiologisesta, miten voisi itse sille jotakin tehdä. Eli taas mä kysyn teiltä, onko ei kukaan kellään ollut koskaan niskakipua? Käsi ylös. Onko teillä ollut sellaista kipua, joka on säteillyt käteen? Onko ollut koskaan semmoista kipua? On säteillyt käteen? On. Onko teillä ollut koskaan sellaista vaivaa, että niska on jäänyt jumiin? Tämmöiseen virheasentoon? On. Joo. Ja sekin on tietenkin niin sellainen juttu, että se on hyvin fysiologista. Nimittäin kaularangassa, kun on niitä välilevyjä, niin se välilevy täällä kaularangassa repeää. Se kuuluu itse asiassa, niin saattaa olla, että teillä nuorilla on ollut semmoisia. Esimerkiksi mun tyttärellä oli sellainen, hän muuten tänään täyttää 55, hän on meidän esikoinen, niin hänellä on 5.5. Kun hän on syntynyt, niin hän täyttää tänään 55. Hän syntyi 5.5. kello 5.05. Oli meidän vanhempien 5. lapsenlapsi. No joka tapauksessa, niin hän teki kuperkeikan, niin hänen niska jäi tällä lailla vino, eli puhuttiin ennen tässä vinoniskasta, tai tämmöistä puhuttiin torttikollisesta ja näin. No sitten hän meni fysiatrille, lääkärille, siis tuonne erikoissairaanhoitoon, niin arvatkaa mitä lääkäri sanoi. Hän sanoi tyttärelleni, että olisit valinnut vanhemmas paremmin. Tytär tuli kotiin ja suunnilleen itkukurkussa sanoi, että hän tunsi itsensä aika tyhmäksi, sanoi tytär. Mä sanoin, ei mikään ihme. Eli itse asiassa niin sellainen on hyvin fysiologista. Me tiedetään se, että ihminen kun syntyy, niin nämä rakenteet on hyvin tämmöiset, kaikki on hyvin tämmöiset tasaiset. Olisiko mulla yhtään kuvaa täällä? No ei, joka tapauksessa nikamat ovat hyvin tasaiset, mutta kun ihminen sitten, kun siellä tapahtuu sitä muutoksia, niin välilevyt ne repeytyy ja ne muodostaa itse asiassa tämmöiset unkkovertebraalinevelet tänne, joka sitten itse asiassa siitä tulee, tästä niskasta vähitellen tulee tämmöinen satulanivelen tyyppinen. Eli et kun me kierretään päätä tai sivutaivutetaan, niin se on vähän, me puhutaan coupled movements, eli siellä tulee oikeastaan aina yhtä aikaa sivutaivutusta ja kiertoa. Mutta ei siitä kannata pelästyä, vaikka niska jos vähäksi ajaksi lukkoon. Mirjakin voi sanoa, että muutamilla liikkeillä sä sait sen niskas toimimaan sitten muutamassa päivässä. Että siihenkin voi itse vaikuttaa. Se on ihan kiva, kun vaikka tulee joitakin kipuja, niin niihin voi ihan oikeasti itse vaikuttaa. Niin siitä. Joo. Eli elinaikainen esiintyvyys, että ajattelee, että on suunnilleen 50 ihmisillä on tämmöisiä niskakipuja ja yleensäkin vuosittain, kuukausittain on joku 30-40%. Ja päänsärkyjä, mä sanon, että jotain hyvää on ikääntymisestä. Eli Mirja puhuit siitä menopaussista, niin sen jälkeen kun tuli menopaussi, niin kaikki migreenit hävisi multa ja varmaan monelta muulta, joka on hormonaalinen
Et kun se oli silloin, kun olin oikein siinä nuoria ja tämmöinen fertiliikäinen, niin se oli kyllä niin, kun tuli päänsärky, niin oli 3 päivää aina se päänsärky ennen kuin sitten keksittiin niitä tämmöisiä kohdennettuja lääkkeitä. Ensin tuli tämmöinen Imigran, joka piti itselleen pistää. Siinä oli, silloin piti, minulla kun on yksityissektorilla toiminut aina fysioterapeuttina yksityissektorilla, niin silloin kun niitä lääkkeitä ei ollut, niin piti 3 päiväksi peruuttaa potilaat. Ja sitten kun tuli se injektio, joka pistettiin tuohon reiteen, niin meni 3 tunniksi peruin ne potilaat. Sitten kun tuli tabletti, niin ei tarvinnut perua enää potilaita. Sitten se meni sen. Eli se on hyvä, että on sellaisia lääkkeitä silloin, kun puhutaan migreenistä. Ja se on ihan eri asia kuin kaularankaperäinen päänsärky, että se on, joka on erittäin yleinen ja on tietysti erittäin monia syitä. Ja yleensäkin niskaperäinen, kaularankaperäinen päänsärky, niin ne on nimenomaan niin, että on oireet on pääsääntöisesti ensin niskassa ja sitten vasta tulee se itse asiassa se päänsärky. No sitten, niskakivulle on tyypillistä, niin kuin varmasti teistä monet tietää, että siellä on lievää ja kohtalaista kipua. Ja se toimintakykykin laskee. Ja itse asiassa koska päänsärky ja niskakipu on, niin nämä päivittäiset toiminnotkin, niin ne voi olla jopa suurempaa kuin selkäkivussa. Eli todellakin niin tutkimuslomakkeessakin kysytään, että vaikuttaako se esimerkiksi keskittymiskykyyn, ja kyllähän se vaikuttaa siihen keskittymiskykyyn. Sitten niitä riskitekijöitä tietysti on monia, ja on fyysinen ja biomekaaninen, on näitä psykososiaalisia juttuja. Ja yleensä nyt sanotaan, että niska ja päänsärkyt olisi enemmän naisille enemmistö, mutta onhan toki miesmigreenipotilaitakin myöskin. No siihen vaikuttaa tietysti ikää, no niin kuin äsken sanoin, ja niin poispäin. Eli siellä voi olla sitten erilaiset tekijät, jotka saattaa olla tekemässä. Mä puhun siitä, että miten tämmöiset eteentaivutukset, esimerkiksi fleksiot ja pitkät tämmöiset istumiset ja nimenomaan tekstariniskat, kun me tekstaraan näitä tietokoneella tai me täällä niska eteentaivutuksessa, niin saadaan aikaan sitä kipua. Eli todellakin niin, kun mä puhuin äsken niitä pitkäkestoisia eteentaivutuksia, niin se on aivan sama tietysti täällä kaularangassa. Tosin täällä kaularangassa niin on sellainen juttu, että kaularangassa on siis 7 nikamaa, joista tämä on vähän niin kuin eri tasossa. Tässä on kun alkaa 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, nyt meni vähän alempi, meni alhaalta, mutta ykkönen on tuolla, se on semmoinen niin kutsuttu atlas, joka on tuolla, täällä on tämmöinen denssi, eli hammas, joka myöskin, jonka ympärillä on tämmöinen atlas-niminen, eli ykkönen. Ja 1, 2 ja 3, niin täällä tämmöisellä alueella on niin kutsutut päänsärkynukleukset, ja kun tarkastellaan tätä kaularankaa, niin se on vähän niin kuin 2-osainen, että tuossa 4. nikamasta, niin kohta nähdään tuosta, kun kaularanka menee eteentaivutukseen, niin saattaa olla esimerkiksi jossain asennossa, niin kaularanka ja rintaranka menee eteentaivutukseen, ja sitten taas yläranka menee taaksentaivutukseen, joka sitten tekee sen, että nämä hermojuuriaukot pienenee, ja se saattaa just olla semmoinen, joka provosoi sitä päänsärkyä. Niin katsotaan, täältä tulee nyt sitä. Eli tietenkin tämmöiset pitkäkestoiset pään- ja kaularangan, rintarangan eteentaivutusasennot, aivan sama kuin äsken puhuttiin alaselästä, niin aiheuttaa sitä samoja asioita sinne välilevyyn ja nikamarakenteisiin. Että on erilaisia tapoja, että me ollaan eteentaivutuksessa, sanotaan nyt sitten naisväki useimmin varmaan tekee näitä ruokia, tietenkin miesväkikin nykyään tekee, eli kuoritaan perunoita
ja istutaan huonossa asennossa. Mutta mun mielestä aika usein niin ihmiset ei ymmärrä, että kun ne katsoo telkkaria tai lukee sängyssä, niin tämä on eteentaivutusasento, ja monet sanoo, että kun mun siinä asennossa mua puutuu käteen. Niin tässä on aivan sama kuin tuolla, että kun on tämmöisessä asennossa, niin nyt sitten se välilevymassa just työntyy tuonne taaksepäin. Eli kun tänne tulee kuormitus tänne eteen, niin se välilevymassa työntyy tuonne taaksepäin, ja täältä lähtee hermot tänne käteen. Suunnilleen tosta korkeudelta lähtee hermot tänne yläraajaan. Vitoshermo tulee tänne, neloshermo tulee tähän hartiaan, vitoshermo tulee ihan tänne olkapäähän saakka, se voi mennä ranteeseen saakka, kutoshermo menee jo tonne sormiin ja niin poispäin. Ihmetellään, miksi käsi puutuu, kun lukee tämmöisessä asennossa. Ja tämmöisessä asennossa voisi kuvitella, aika monet miehet katselee telkkaria, kun siellä on sohvalla ollaan niin näin, että on siihen käsinojaan, niin siinä rötkötetään ja sitten ihmetellään, miksi niska jäykistyy. Joskus on sitten tämmöinenkin tilanne, että hupsista, että on vappu mennyt vähän pitkäksi. Ja sitten ihmetellään, että minkä takia sitten on niska kipeä tai miksi säteilee käteen. Puhuttiin ennen vanhaa semmoisesta, ja me voidaan nykyäänkin puhua, että on sellainen Saturday evening paresis. Eli toisin sanoen saattaa olla, että sitä kännissä voisi sanoa suoraan, että humalapäissään niin sammuu semmoiseen asentoon, että ei pystykään, ei olekaan enää refleksit kirkkaana, niin saattaa olla todellakin halvaantunut raaja seuraavana aamuna, että parempi pysyä selvinpäin. Mutta näitä mahdollisuuksia sitten on, että saattaa tämmöisessä asennoissa tulla tämmöisiä vaivoja. No mitä siellä sitten tapahtuu? Tässä nyt näette. Näin siinä tapahtuu, että koko tämä kaularanka on siellä rötköttää nyt sitten eteenpäin. Ja kun mietitte äskeistä, niin tännehän tulee kuormitusta, se työntyy tuonne taaksepäin sitä välilevymassaa. Ja kuin usein me ollaan tämmöisessä asennossa, en mä tiedä tunnistaako kukaan teistä, mutta itse ainakin huomaa, että jos on vielä, mun mielestä tämäkään ei ole niin paha, mutta usein on niin, että kun on jotakin niin jännää, että se työntyy se pää sinne oikein pitkälle tuonne eteen vielä oikein noin, se yläniska, niin kuin mä äsken just sanoin, että kun tämä yläniska sitten niin kuormittuu ja pitkäkestoisesti, niin se on yksi sellainen päänsäryn syy, eli tämä tuosta nelosesta alas, toi olisi vielä neloseen saakka, se olisi tässä eteentaivutuksessa, mutta sitä yläniska meneekin tuonne pitkälle tuonne ja sitten ihmetellään, minkä takia päätä särkee. Eli niin kuin mä puhuin jo tuolla äskeisessä esitelmässä, että eteentaivutuksessa niin sinne tulee venytys sinne hermojuuriin ja sinne duuraan tarkoittaa siis, että se on selkäydin kanavan ympärillä oleva kova kalvo ja itse selkäydinkin siellä venyttyy. Ja todella niin myöskin rintarangassa tietysti täällä tulee ihan se sama ilmiö, että tänne tulee se paine ja saattaa. Se on hämmästyttävää, miten tältä tasolta esimerkiksi vaikuttaa ihan olkapään liikkeisiinkin, jos täällä ollaan siis niin kuin aina vähän kyssässä, niin kädetkään ei nouse riittävän korkealle, koska pitäisi saada täältä suoraksi niin, että käsikin nousee. Eli sillä on merkitystä näillä asennoilla. No, täällä on erilaisia kipumekanismeja, miksi näitäkin saattaa tulla. Me puhuttiin äsken jo siitä, että ihan on normaali kudos. Ja jos siellä on just tämmöinen epänormaali, pitkäkestoinen rasitus, niin se on siellä, joka provosoi sitä kipua. No sitten saattaa olla semmoinen tilanne, että on tulehtunut se rakenne, niin pääasiassa ensi alku, jos siellä on vaikka noin peräajokolari, niin se saattaa olla niin, että siellä todellakin on vaurio, joka on jonkin aikaa
tämmöinen kemiallinen, eli tarkoittaa, että se on aina vaan jatkuva kipu, mutta ja se voi todellakin olla se, niin kuin mä puhuin, semmoinen, joka on laaja-alainen, tai sitten, että se on tämmöinen ihan hermoa pitkin menee. Silloin kun se menee hermoa pitkin, niin se tarkoittaa sitä, että jos se on nyt sit esimerkiksi kutoshermojuuri, niin se saattaa säteillä se tuntopuutos tulla juuri näihin sormiin. Ja myöskin saattaa olla, että jos se on sitten taas on, jos on peukalosta esimerkiksi lähtee voima pois, ei pystykään esimerkiksi nostamaan jotain maitopurkkia tai jotain, että se on niin heikko, niin se on merkki siitä, että se on tämmöinen kaularangan kahdeksikko, motorinen yksikkö, motorinen hermojuuri siellä ärsytyksessä. Eli näitäkin kun opiskelee ja tutkii näitä ihmisiä, niin ne pystyy tekemään semmoisen kartan ja pystyy sitten sanomaan, että hei, sulla on se ja se hermojuuri on siellä pinteessä. Okei. No sitten siellä voi tulla tämmöistä, että kun on tullut esimerkiksi nyt tämmöinen whiplassi, eli retkahdus, niin se saattaa olla, että siellä on arpi kudosta siellä niskassa ja se saattaa olla, että se arpi ja se kudos ikään kuin vetäytyy, jollei sitä kuntouta niin, että sitä ihan oikeasti niin kuin pyrkii pitämään liikeradat yllä. Mutta nyt sitten on tärkeää, että jos on tämmöinen kaularangassa, niin on tämmöinen retkahdusvaurio, niin silloin ei ole suotavaa ruveta tekemään etukumara-harjoitetta, koska kun siellä on se atlas ja sitten mä kerroin, että siellä on tämmöinen hammas siinä kakkosnikamassa, näin. Ja nyt kun on tämmöinen äkillinen revähdys, niin se saattaa olla, että tämä nivelside tästä, puhutaan semmoisesta transversaaliligamentista, niin se saattaa revetä tuommoisessa tai löystyä tällaisessa. Ja nyt jos ruvetaankin tekemään eteentaivutussuuntaista harjoitusta, niin siinä voi käydä näin, että ei siellä ollutkaan rakennetta, joka pitää sen hampaan siellä paikallaan, vaan että tämä rakenne työntyy tänne eteenpäin ja tämä pysyy paikoillaan. Ja sitten siinä käy niin, että se painaa selkäydintä ja voi käydä niin, että lähtee A-henki tai että sitten saattaa tulla sekä käsiin että jalkoihin oireita. Ja todellakin voi tulla tämmöistä spastisiteettia. Mulla oli yksi semmoinen potilas aikoinaan, he oli menneet, hän on Kemiissä, mä tutkin hänet, niin he oli menneet mattokauppias ja menivät Norjaan semmoisilla kondoleilla, semmoisia ylös viettämään pikkujoulua. Ja siihen kondoliin tuli joku häiriö, niin että häneltä tuli tämmöinen retkahdus. Ja kun häneltä tuli tämmöinen retkahdusvamma, niin mä kysyin, että kävikö sinulla nyt niin, että sinulla tuli kaikki pissat ja kakaudu? Hän sanoi, että joo, mutta hänestä se oli kauhean noloa, että hän äkkiä juoksi sinne vessaan ja puhdisti itsensä. Mutta hänelle kävi niin, että siinä tuli se välilevyvaurio, mutta sen lisäksi hänellä tuli semmoinen, että aina kun hän taivutti päätä eteenpäin syödäkseen, niin hänen haarokat ja veitset tippu käsistä. Eli hänellä tuli tämmöinen selkäydinvaurio siitä. Ja hänellä tuli niin kutsuttu spastisiteetti. Eli toisin sanoen, niin hänellä oli ihan hyvä harjoitus tämä, mutta hänen piti myöskin syödä sitten niin, että hän ei taivuttanut päätä eteen. Eli että tuommoisestakin voi tulla siis ihan tämmöinen vaurio. Mutta näin. Ja sitten on tietysti nyt mitä Soile puhui äsken, niin tietenkin se, että se voi olla todellakin, että voi tulla tämmöinen pysyvä herkistyminen, kun on krooninen kipu. Ja siellä sitten saattaa vielä tulla näitä, niin kuin Soile äsken sanoi, psykososiaalisia tekijöitä, niin totta, jos se on tämmöinen hyvin herkistynyt, niin ja sitten siellä saattaa näillä psykososiaalisilla tekijöillä tulla esteitä paranemiselle vielä, että siihen tulee tämmöinen noidankehä.
niitä. Okei, me käytiinkin äsken tämän läpi, että mun ei tarvitse tätä käydä, enkä mun tarvitse käydä tätäkään, kun nyt te tiedätte jo, mitä siellä tapahtuu. Me saadaan aikaiseksi näin. Mutta tämä on teille mielenkiintoinen ja mulle itsellekin niin hämmästyttävän opettavainen. Koska tässä on nyt sitten sellainen ilmiö, kun katsotte, tässä on nuori nainen, jolla on nyt laitettu kaularangan 4 ja 5 väliin tämmöinen metallipinna. Ja tämä on sitten kuormitus. Eli tämä yläreuna on sitä, että kun se on se metallipinna, ja kun hän pitää päätä tällä lailla alaspäin, ja mä mietin teitä, kuka tykkää tehdä käsitöitä paljon, ja haluaisitte sen peiton just ensi sunnuntaiksi valmiiksi ja vielä puuttuu vaikka mitä, ettekä malta tehdä toiseen suuntaan harjoituksia, niin tämä metallipinna työntyy taaksepäin. Eli se välilevy sisäinen massakin työntyy taaksepäin. Sen lisäksi, että täällä venyttyy nyt nämä muut pehmytkudokset täällä ulkopuolella. Aivan sama ilmiö tapahtuu täällä, kun tässä on nyt laitettu taaksetaivutus. Eli kun itse asiassa tämä on jo alakaularangassa taaksetaivutus, mutta tämä on yläkaularangassa eteenpäin. Mutta nyt tuossa on varmasti tehty niin, että täällä on ihan oikeasti laitettu taaksetaivutus tänne alakaularankaan. Niin tässä on nyt sitten käynyt niin, että kun sinne alakaularankaan on laitettu se pinna, niin se työntyy tuonne eteenpäin. Se välilevy sisäinen massa. Ja nyt jännä juttu, kun aika usein jossain jumpassa sanotaan, että kun on jo, että kun puuttuu toi käsi, niin sitten ruvetaankin tekemään näin päin. Se on ihan ok, jos se on niin kuin tommonen, jos se johtuu jostain lihaskireydestä. Mutta jos se johtuukin välilevystä se ongelma, niin voitte kuvitella, että kun me mennään näin päin, niin sehän työntää sitä just sinne, vielä siihen suuntaan, missä se oikein. Eli sekin on niin kuin tuossakin on laitettu, nyt täältä on laitettu sivutaivutus itse asiassa, tässä on laitettu sivutaivutus tosiaan tänne, niin se on työntyy sitten toi pinna tuonne toiseen suuntaan. Eli tämä on niin kuin merkki siitä creep-ilmiöstä. Ja mitä nuorempia on, ja niin, kumppanit, niin se tapahtuu nopeammin kuin meillä ikääntyneillä. Mutta joka tapauksessa niin se tapahtuu myös meillä, jos se on pitkäkestoista. No tässä on sitten, että miten se, mä puhun noista. Eli miten voisi nyt sitten ehkäistä tätä niskakipua. No tietysti taas voidaan tehdä niitä harjoituksia. Yleensä tätäkin suositellaan tehtäväksi niin, että tekee henkilö itse aktiivisesti ja sitten vasta laittaa sitä lisävoimaa. Tämä on yksi vaihtoehto. Tänne ja lisävoimaa. Ja sitten kun miettii että nyt tämä tyyppi on tässä nyt hyvin, miettikää, onko tämä kauhean tehokas tämä asenne. Miltä susta tuntuisi, Vesa, istua tämmöisessä asennossa tehdä töitä? Mä en ehkä neuvo sillä, mä neuvon mieluummin, että nojaa tänne pöytään ja vaikka laittaa tämän tason tuonne pitemmälle ja vaikka tukee tätä toisella kädellä ja sitten tässä tekee töitä. Tämä tuntuu pikkusen epäluonnolliselta tämän tyypin asento. Mitä? Eikö ookin? Niin sen takia kannattaisi niin tukea tuo ylävartalo tonne ja sitten pitää huoli siitä, että ei se pää roiku tuolla. Joo, eli täältä nyt näitä, mitä nyt äskenkin harjoiteltiin tuolla. Mutta siinäkin oli, kun tehtiin nämä sivukierrot, niin mä kyllä neuvon niin, että tekee ensin tämän ja sitten vasta kiertää, koska silloin ne menee fysiologisemmin näin, ettei sinne tule sitä kuormitusta. Okei. Ja tämä harjoitus, mitä tämä tyttö nyt tekee, niin tässä on laitettu nämä erille. Jos tekee niin, että
jos te istutte tälle kasassa ja katsotte kattoon, niin se kuormitus menee tuohon kohtaan. Mutta kun te teette niin, että vähän etukumalassa, ja teette ensin leuan tuonne sisään ja sitten taivutatte taakse, niin se tulee tänne alakaularankaan se harjoitus silloin, josta tulee ne hermot tänne käteen. Ja tämä on se, mistä yleensä niin kuin saadaan apua. Sen voi tehdä esimerkiksi niin, että otetaan täältä vielä joku pyyheliina tuonne vastukseksi ja sitten tehdä täältä. Mun mielellään niin alkuasento tuolta, niin saa osumaan tonne. Mutta sama sääntö kuin lannerangassa, jos sen säteilee tämä suunta käteen, niin silloinhan sitä ei tehdä. Eli nehän etsitään nämä erilaiset suunnat. Mutta yleensäkin sitten näistä hoitoperiaatteista, jos ajattelee niskahoitoja, niin no lämmöt ja kylmät ehkä yksittäisesti on hyviä tuntemuksia, mutta ne ei välttämättä ole tutkitusti toimivia. Mutta meidän pitää aina miettiä, että me ei todellakaan saada tehdä semmoisia harjoituksia, jotka säteilee tänne hartioihin, vaan silloin kun se on täällä sentraalisesti täällä rangan alueella, niin se on vielä hyvä kipu. Ja sitä on hyvä tehdä, mutta se pitää tehdä oikeaoppisesti. Mutta sitten just tämä, että jos se lähtee säteilemään käteen, niin tässäkin varmasti tarvitsee tehdä ensin sivutaivutuksia ehkä juuri tuonne oikealle ja sieltä sitten vähitellen, että se oire saadaan tänne. Me puhutaan semmoisesta sentralisaatioilmiöstä, että niin sillä me saadaan pois oireet sieltä kädestä. Eli hoitoperiaate, jos on sentraalinen kipu, niin todellakin voidaan ruveta tekemään tästä tuonne taaksepäin. Tämäkin on jo auttaa monasti. No, tässä on tämmöinen testaus, että istut ryhdikkäästi ja huomioit sen lannennotkon ja liuutat sitä leukaa sinne sisään, mutta ei ole tarkoitus, että se menee tänne alas tässä, vaan tarkoitus, että silloin kun te teette sen, siinä voi olla ehkä peukalo tuossa ihan merkkinä, että jos se tekee väärin, niin ei ole tarkoitus, että se menee tänne nenään toi sormi, vaan että todellakin, että vedetään tänne taakse suoraan, niin silloin me saadaan se alakaularankaa taakse taivutukseen ja yläkaularankaa eteen taivutukseen. Ja näitä voi toistaa useita kertoja ja kysyä itseltä, missä se juuri se kipu tuntuu. Jos se tuntuu niskassa, niin voi jatkaa näin, mutta jos se tuntuu rangan toisella puolella, niin voi tehdä joko niin, että sanotaan, että lopeta tämä suunta, että voi taivuttaa siihen suuntaan tai kiertää siihen suuntaan. Ja istutaan ryhdikkäästi siellä ja tehdään näitä harjoituksia, mutta kannetaan nyt tässä, näitä voi tehdä sitten useampi. Eli voi olla tosiaan vinoniska ja sitten pitäisi saada se pistely pois sieltä sormista. Joo, on näitä vinottaa juttuja. Et vasta sen jälkeen, kun oireet ei enää säteile hartiaan tai käteen, niin sitten voi mennä suoraan tänne taakse tekemään. Mutta sitten myöskin voisi ihan tehdä tämmöistä tuttua juttua. Tämä on mun mielestä aika tehokas, että se on pyyheliina on tuolla hartioiden alla ja myöskin painaa tuommoista elastista tyynyä. Pannaan tosta. Että voisi tehdä ihan näin. Tämä on aika monelle äärettömän tehokas harjoitus. Okei. No sitten jos haluaa vähän lihasharjoitteita, niin se voisi olla ihan tämmöistäkin. Tosin tämä harjoitus ei tutkimusten mukaan ollut niin tehokas kuin tämä harjoitus. UKK-instituuttihan teki tämmöisen. Tai että tekee tänne. Ja sitten tietysti nämä hartiat ja muut.
Mutta ihan pikaisesti vielä toin pääsärkyasian. Niin se on nyt sitten todellakin niin yksi pääsärön syy saattaa olla tämä, että nukkuu niskapyöreen, siis vatsallaan ja on pää ihan ääriasennossa. Mutta jos ei osaa muuten nukkua kuin vatsallaan, niin suosittelen niin, että ei vie sitä niskaa aivan ääri, vaan että menee ottaa sen tyynyn tähän niin, että siinä jää hengitys, että se on siinä puolesvälissä, ettei se ole siellä ihan ääri. Ja silloin kun on yläniskasta puhe, se pääsärky on yleensä se paikka, ja jos on, niin silloin, niin tämä etentaivutus on, silloin se pitää olla myöskin niin, että se todellakin tulee sinne yläniskaan. Ja pääsärky, potilaat ei tykkää siitä, että tehdään paljon niin kuin toistoliikkeitä, vaan että pidetään pitkäkestoisia pitoja. Ja siellä nyt sitten täytyy ihan asiantuntijan kanssa niin käydä läpi ne, että silloin pitää tulla hoitoon kunnon pääsärkyä, että ei sinne kannata tulla, jos ei ole sitä pääsärkyä, jos pääsärkyä hoidetaan. Eli täytyy sieltä etsiä just sitten suunta, mikä sieltä helpottaa. Usein on tämä eteentajvutusharjoitus, saattaa olla juuri se juttu päänsärkypotilaalla. Mutta nyt kun täällä reumayhdistys oli täällä, lähtivät pois, mutta nyt täytyy sanoa varoitus nivelreumapotilaalle, ei suositella tämän tyyppistä harjoitusta ihan sen takia, että siellä ne nivelet saattaa aiheuttaa just sitä, mitä mä sanoin sille että todellakin siellä saattaa se, kun siellä nämä nivelsiteet heikkenee ja jäykistyy nivelreumapotilaalla, niin ei pidä tehdä tämmöisiä eteentaivutusharjoitteita. Eli kannattaa välttää pitkäkestoisia eteentaivutusasentoja, kuten makula lukemista tai TV-katselua, pitkäkestoisia työskentelyä tietokoneen ääressä tai käsitöitä tehdessä, nukkumasta vatsallaan pääkiertyneenä ääriasentoon. Mutta jos kuitenkin teet niin vaihda usein asentoa, keskeytä työskentelyssä ja tee vastaliikkeitä säännöllisen väliin. Et esimerkiksi hyvä lukuasento saattaisi olla vatsallaan esimerkiksi, tai tämäkin on tämä tyttö tässä, käsi on siis istuu pöydän ääressä, mutta tukee tämän päänsä ja lukee semmoisessa asennossa. No, tämä ei ole ehkä ergonomisesti ihan hyvä, mutta sitten taas kun nukutaan, niin on hyvä se vielä, että tuossakin on nyt sitten nuo arvonta, nuo tyynyt, niin siinähän on tarkoitus, että siinä on se kohoasento on tarkoitus siihen, että se tulee tähän niskan kohdalle. Ja vielä niin, että tämä niska, ei usein nukutaan niin, että pää on täällä. Eli on tarkoitus, että pää on tässä lähellä ja se tukee se on rangan suuntainen. Ja lisäksi vielä tietenkin niin kannattaa yleiskunnosta pitää huolta ja ennaltaehkäistä sitten, ettei tulisi näitä episodeja ja että ne niskakivut kestokin vähennisi, ei olisi niin pitkäaikaisia ja kannattaa sitä omaa hoitoa siellä harrastaa niin, että nämä hoidossa käynnit ja maksamiset sitten hoitoihin vähenee, eikä tosiaan työstä poissaoloja eikä harrastuksista poissaoloja. Näin. Niin nyt mä kerroinkin, että jos on tuolla muun muassa, nyt sitten on meidän fysioterapeuteista 4 fysioterapeuttia antoi lahjakortin, että jos nyt arpa lankeaa, niin tervetuloa meidän fysioterapeuttien luokse. Että katsotaan kohta, kun arvotaan. Nyt ruvetaan arpomaan. Kiitos teille. Kiitos teille. Tuonne arpalappu tonne. Siellä on semmoinen säkki, mihin laitetaan arpalaput. Joo. Laittakaa niihin nyt yhteystietonne, jolle te olette täällä paikalla. Niin. Kiitos kaikille, kun olette jaksaneet olla täällä.